Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille minunkin puolesta. Ja ei tässä ole kukaan tullut puhumaan, että jos olisi ollut jotain, niin olisi ollut aikaa tässä tulla. En ole muistanut sen kummemmin sanoa, mutta nytpä minä rykäsin täältä jotain. Amen. Saa sitä sen jälkeen puhua vielä. Joo. Mutta mä aloitan sellaisesta asiasta vähän kuin kevät tuli tässä näin ja lumet oli sitten sulanut ja oli mielenkiintoista nähdä se, että mitä lumen alta aina paljastuu. Lumen alta paljastui tänä kesänä meidän kohdalla aika suuria yllätyksiä ja me siinä ihmettelin, että mikäs täällä on myllertänyt meidän pihamaalla ja katselin sitä jälkiä ja siellä meni sellaisia ihania onkaloita. Koko nurmialue täynnä melkein voi sanoa, ja sitä nurmialuetta meillä on aika paljon, kun viime kesänäkin sitä kunnan puolelta köykien lainattiin omaan käyttöön ja laitettiin sitä lisää, joku melkein 500 neliötä, niin sitä on semmoinen reilu 1000 neliötä ilmeisesti tänä päivänä sitä lykkimistä sitten ruohonleikkurilla. Halleluja, kiitos, te tietää, mitä tekee, kun koti aina menee kesälläkin. Niin se oli semmoinen mukava yllätys. Mä ajattelin, että mikäs pikku hiiri Veikkonen täällä on sitten pesueineen ja sukulaisineen vierailu meidän nurmialueella. Ja minä en sitten enempää sitä ajatellut, mutta sitten rupesi vaivaamaan se asia, tutkin sitä, niin päättelin näin kaikista nettitutkimuksista johtuen, että se on peltomyyrä. Peltomyyrä, joka siellä on tehnyt sellaisia mahtavia onkaloita, koloja tai sellaisia siinä pinnassa näin, ja se oli niin kuin vaan sitä ruohoa siellä siirrellyt ja tehnyt siitä itsellensä mukavia semmoisia kulkureittiä, ja koloja ei ollut sinne maan sisällä ollenkaan, ja mä siitä päättelin, että tämä on tosiaan peltomyyrä. Mä tuossa 2 viikkoa sitten Ilomantsissa ollessa kerroin ja saarnasin koiran pennuista ja koirista, että älkää nyt ihmetelkö, mä tänään saarnaan näistä peltomyyristä. Mä kyllä vaimolle sanoin lähtiessä, oliko se eilen illalla tuossa, että jo siinä kun valmistelin tätä, että taidanpa sitten tänään puhua peltomyyristä, kun viimeksi puhuin koiran pennuista. No, kuitenkin, niin siinä sitten niitä peltomyyrän jätöksiä sitten yksi päivä pussiin sitten keräsin, minä hommasin sellaisen kasvosuojaimen, sen takia partakin alkoi kasvamaan tuohon kohdalle, kun käytin sitä niin kauan aikaa tuossa noin. Niin se ei muuten nimittäin tähän ikään asti ole ennen kuin kovinkaan paljon kasvanut, että kiitos Jumalalle, että sekin alkoi kasvamaan. Kun sanotaan, että parta ei pahoille kasva, niin minäkin ajattelin, että kiitos Jumalalle, että on tehnyt työtä vähän minussakin. Niin, tämä nyt vähän rönsyilee, mutta kuitenkin mennään tässä pikkuhiljalle eteenpäin. Siinä sitten, kun tosiaan niitä kikkareita, kakkareita siellä ongin pienellä lapiolla sitten pussiin, moipussiin, kyykkien siellä monta tuntia, sain niitä 3 isoa pussillista muuten kokoon, niitä oli niin paljon. Ja nyt sitten tässä tällä viikolla sitten rupesin haravointihommiin, ja minä ajattelin, että mitähän sinä herra nyt tällä hommalla oikein ahdo puhua, että kun tämä on näin valtava työ. Ja minä siinä ajattelin, että kun viime vuonna oli sellainen tilanne, että kun nurmikko alkoi sieltä tulemaan lumenjäljiltä esille, niin siellä oli paljon sellaisia laikukohtia ja siellä oli sitten tämmöinen niin kuin jääpolte vai mikä se on. Mä kun en ole mikään hortonomi, niin kuin huomaatte tästä minun todistuksestakin kyllä. Niin ajattelin sitten, että tänä kesänä sitten annan sitten ennen talven tuloa jäädä sen nurmen sitten vähän pidemmäksi. Että se ei varmaan sitten tule se jääpolta ja minä annoin sitten kunnolla sen sitten tulla pidemmäksi, hallelujaa. Vaimo kyllä minua yritti syksyllä, pitää tuo nurmi vielä leikata. Minä sanoin, että nyt se on kkyllä jo vähän myöhäistä. Ja se kasvoi vähän sitten vähän ylipitkäksi ja nyt sitten minä ajattelin, että se oli nyt varmaan vähän liian pitkä, kun huomasin sitten niistä nettijutuistakin, että ne tykkää oikein pitkästä ruohosta nämä peltomyyrät. Ja mä tätä yksi vitsaus, yritin varoa sitä, ettei tule uudestaan, niin sain toisen vitsauksen tilalle. Eli tällä viikolla, kun sitten 3 päivää, rakkaat ystävät, olen siellä haravan kanssa ollut ja kiitellyt Herraa, tuossakin on jälki, eikä mennä tuon laastarin pysyä, minä siinä, että onko sulla herra jotain puhuttavaa, kun me olemme menossa tuonne matkallekin tässä saarnaamaan, että voisiko tästä jotain olla niin kuin sanomaa ja niin mitä sinä haluat puhua. Ja kyllä herra vähän niin kuin jotenkin puhui siinä asiassa, että itselle niin kuin paljonkin niin kuin asioita, että
että niin kuin opiksi näin, mutta mitä minä niin kuin koen tälle illalle, niin mä haluan puhua siitä, että kun nämä myyrät tulivat sinne pellolle, tai sinne pellolta tulivat sinne meidän nurmikolle, niin luulivat sitä pelloksi, kun oli heinä niin pitkää. eivät tienneet rajaa, että missä menee. Niin tulivat sinne ja tekivät näitä onkaloita ja näin, niin mä ajattelin, että mikä tässä on se opetus nyt, että mä sitten ajattelin, että no tää on Herra sun puutarhaas, että tää kaikki on sulta tullut ja nää on sinun omaa ja minä nyt hoitelen tätä sinun puutarhaa, vaikka tää nyt ihan Edeniä vielä enää olekaan eikä vieläkään, niin kuitenkin hoitelen sitä kiitos mielellä ja siinä sitten ajattelin sitä, että puhu Herra jotain, että mitä sä tahdot tällä puhua ja tuli sellainen asia sydämelle, että meidän täytyy huolehtia ja hoitaa sitä kaikkea, mitä Herra on antanut meille. Ja pitää siitä huolta, niin kuin todellakin, niin kuin se olisi niin, kuin niin kallisarvoista, että me ei niin kuin voita sitä saada takaisin, jos me menetetään se. Ja tavallaan siellä peltomyydä, kun ne on tehnyt sitä tuhoa, niin jos ei Jumala anna sitä kasvua sieltä, niin se on pilalla. Ja Jumala varmasti antaa sen kasvun sinne niille käytäväosillekin, mitä siellä peltomyydet on ollut. Mutta samalla tavalla niin se puhuu tänä päivänä meidän uskovien elämään, joka ikisen ihmisen elämään, että meidän pitää huolehtia ja hoitaa sitä, mikä meille on annettu. Ja se on ihan sama, onko se sitten meidän Jumalasuhde, tai onko se sitten se suhde, mitä meillä on lähimmäisten kanssa, tai myöskin se kaikki, mitä meillä on, että meidän täytyy pitää huolta siitä. Jos me jätetään se huolehtimatta, niin se alkaa kasvamaan sellaista kasvua, joka saattaa käydä tuhoksi sitten meidän sille suhteelle tai sille, meidän, mitä me ollaan Jumalalta saatu, mitä ollaan saatu Jumalalta. Ja sitä Herra alkoi mulle puhumaan, että tosiaan tämmöinen on se viesti tässä, että meidän ei saa jättää huolehtimatta siitä, mitä meillä on, eikä jättää huolehtimatta niistä suhteista, mitä meillä on. Ja tämä on, rakkaat ystävät, tärkeätä avioliitossa, tärkeätä seurakunnassa, tärkeätä meidän Jumalasuhteessa, kaikissa näissä. Ja meidänkin elämässä saattaa tänä päivänä olla sellaista hoitamatonta aluetta, sellaista elämän aluetta tai jopa Jumalasuhdekin saattaa olla hoitamatta, että se on päässyt kasvamaan jotain tällaista liiallista heinän kasvua, jotain sellaista, mihinkä pääsee helposti pesiytymään. Niitä peltomyyriä, niitä sellaisia vihulaisia, niitä sellaisia tuholaisia, jotka eivät tee hyvää meidän elämällemme. Monta kertaa meidän elämässä tämmöinen kasvu, se sattuu tapahtumaan hyvin salakavalasti ja me emme näe sitä. Kun pääsiäinen on näin lähellä, mä haluan jotain siihen liittyen sanoa. Minulla on ollut 2 vuotta sellainen tilanne, että vai onko peräti 3 vuotta, että pääsiäisenä en ole saanut mennä julistamaan mihinkään. Mutta viime pääsiäinen olikin nyt ihana siitä syystä, että Herra järjesti niin, että me saimme vaimon kanssa olla kotosalla ja silloin tuli juuri lähtö tänne Keski-Suomeen lauantai-aamuna pikaisesti, että kun tyttäremme lähti tuonne laitokselle ja sieltä pikku prinssi sitten tuli aamusella tähän maailmaan. Niin se oli ihana asia, että Herra järjesti näin. Mutta mennään toisen Mooseksen kirjan 12 lukuun. Ja siellä on tuttu kertomus siitä, kun Israelin kansa lähti pois Egyptin maasta. Toinen Mooseksen kirja ja 12 luku, onko silmälasit hukassa? Justiin sitä. No niin, minä katson. Monetko sä haluat? Tässä on 3 tuolla vielä yhdet vielä tuolla noin. Minä kiitän. Joo, ja suklaa munankin saat siitä kaupan päälle. Joo, samaa hintaan tänään. Niin, mennään tähän toisen Mooseksen kirjan 12 lukuun. Ja tästä luetaan nyt jonkun matkaa. Siellä sanoo ensimmäisten jakeesta alkaa Jumalan sana näin. Ja Herra puhui Moosekselle ja Aaronille Egyptin maassa sanoen, tämä kuukausi olkoon teillä kuukausista ensimmäinen, siitä aloittakaa vuoden kuukaudet. Puhukaa koko Israelin kansalle ja sanokaa, tämän kuun 10. päivänä ottakoon kukin perheen isäntä itsellensä karitsan, 1 karitsan joka perhekuntaa kohti. Mutta jos perhe on liian pieni koko karitsaa syömään, niin ottakoon lähimmän naapurinsa kanssa yhteisen karitsan henkilöluvun mukaan.
Karitsaa kohti laskikaa niin monta, että voivat sen syödä. Ja karitsanne olkoon virheetön, vuoden vanha urospuoli, lampaista tai vuohista se ottakaa. Ja pitäkää se tallella 14 päivään tätä kuuta, silloin Israelin koko seurakunta teurastakoon sen iltahämärässä. Ja he ottakoot sen verta ja sivelkööt sillä molemmat pihtipielet ja oven päällisen niissä taloissa, joissa he sitä syövät. Ja he syökööt lihan samana yönä tulessa paistettuna happamattoman leivän ja katkerain yrttien kanssa he sen syökööt. Älkää syökö siitä mitään raakana tai vedessä keitettynä, vaan tulessa paistettuna päineen, jalkoineen ja sisälmyksineen. Älkääkä jättäkö siitä mitään huomen aamuksi. Mutta jos jotakin siitä jäisi huomen aamuksi, niin polttakaa se tulessa, ja syökää se näin, kupeet vyötettyinä, kengät jalassanne ja sauva kädessänne, ja syökää se kiiruusti. Tämä on pääsiäinen Herran kunniaksi. Sillä minä kuljen sinä yönä kautta Egyptin maan, ja surmaan kaikki esikoiset Egyptin maassa, sekä ihmiset että eläimet, ja panen toimeen rangaistustuomion, jonka minä olen langettanut kaikista Egyptin jumalista. Minä olen Herra. Ja veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, joissa olette, sillä kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä, kun minä rankaisen Egyptin maata. Ja tämä päivä olkoon teille muistopäivä, ja viettäkää sitä Herran juhlana sukupolvesta sukupolven, viettäkää sitä ikuisena säädöksenä. 7 päivää syökää happamatonta leipää. Jo ensimmäisenä päivänä korjatkaa pois hapan taikina taloistanne, sillä jokainen, joka hapanta syö ensimmäistä päivästä 7. päivää asti, hei hävitettäköön Israelista. Ensimmäisenä päivänä pitäkää pyhä kokous ja samoin myös 7. päivänä pyhä kokous. Mitään työtä älköön tehtäkö niinä päivinä, ainoastaan se, mitä kukin tarvitsee ruuaksi, ainoastaan se valmistettakoon. Ja pitäkää tätä happamattoman leivän juhlaa, sillä juuri sinä päivänä minä vein teidän joukkonne pois Egyptin maasta, sen tähden pitäkää tätä päivää sukupolvesta sukupolven ikuisena säädöksenä. Ensimmäisessä kuussa kuukauden 14. päivänä ehtoolla syökää happamatonta leipää ja niin tehkää aina saman kuun 1.3. päivään ehtooseen asti. 7 päivän älköön hapanta taikina olko teidän taloissanne, sillä jokainen, joka hapanta leipää syö, hävitettäköön Israelin kansasta, olipa hän muukalainen tai maassa syntynyt. Älkää syökö mitään hapanta, vaan syökää happamatonta leipää, missä asuttekin. Ja Mooses kutsui kaikki Israelin vanhimmat ja sanoi heille, menkää ja ottakaa lammas kutakin perhekuntaanne kohti ja teurastakaa pääsiäislammas. Ja ottakaa isoppi kimppu, kastakaa se vereen, joka on maljassa, ja sivelkää oven päällinen ja molemmat pihtipielet sillä verellä, joka on maljassa. Älköönkä kukaan menkö ulos talonsa ovesta ennen aamua, sillä Herra kulkee rankaisemassa egyptiläisiä. Mutta kun Herra näkee veren oven päällisessä ja molemmissa pihtipielissä, menee hän sen oven ohi, eikä salli tuhojan tulla teidän taloihinne teitä vitsauksella lyömään. Noudattakaa tätä, se olkoon ikuinen säädös sinulle ja sinun lapsillesi. 24 jakeeseen päätetään. Tuossa olisi vielä vaikka kuinka pitkästi, mutta ei nyt enempää. Tässä me näemme tuosta pääsiäisestä, kun Herra tuli ja vapautti kansansa Egyptin orjuudesta. Se on valtava asia, että tänä päivänäkin me saamme, me uskovat, olla niitä ihmisiä, jotka olemme saaneet tulla vapautetuksi Egyptin orjuudesta, eikö vaan? Ja samalla tavalla, niin kuin Israelin kansa sai tulla vapaaksi Egyptin orjuudesta, me olemme saaneet jonain päivänä ottaa vastaan Jeesuksen sovitusuhrin, ottaa vastaan tuon syntien sovituksen ja tulla vapauteen Egyptin orjuudesta. Ja tänä päivänä me olemme totisesti vapaita saatanan vallasta. Niin kuin siellä Jumalan sana sanoo Kolossalaiskirjan 1. luvussa 13 jakeessa, kiittäen häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt
meidät rakkaan poikansa valtakuntaa. Niin se totisesti on tapahtunut jokaisen kohdalla, joka on ottanut vastaan tuon sovitus kuoleman, mitä Jeesus antoi meidän edestämme. Sinä ja minä, me olemme vapautetut Egyptin orjuudesta. Se on fakta asia, tuntui sinusta miltä tuntui, tai näytti sinun elämässäsi miltä tahansa näytti. Saat huutaa hallelujaa, kiitos Herralle. Ja tässä on se, että me tänä päivänä saamme myöskin olla Jeesuksen veren suojissa. Ja tuo Jeesuksen veri suojelee meitä tänä päivänä kaikelta, mitä ikinä vaaroja meidän elämässämme on. Ja siinä mielessä veren voima on voimassa tänä päivänä ilman mitään erillisiä anomisia tai erillisiä pyytämisiä tai erillisiä veren voimaan vetoamista. Se on jatkuvasti voimassa, rakkaat ystävät, meidän elämässä. Jeesuksen veri on vuodatettu 2000 vuotta sitten ja sen voima riittää. Hallelujaa. Jeesus elää. Hallelujaa. Kunnia Jumalalle. Mutta tästä kertomuksesta mennään siihen asiaan, että kun tuo myyrä tuolla myllersi tuolla minun meidän pihamaallamme, niin samalla tavalla saattaa tulla meidän elämäämme sellaisia myyriä, sellaisia tuholaisia, jos me emme valvo meidän tilamme. Jos me emme valvo meidän vaellustamme, niin meillä saattaa käydä niin, että sinne meidän talomme, sinne meidän asuntoomme, eli mikä on meidän hengellinen asuntomme, se on tämä meidän ruumiimme, joka on Jumalan temppeli, joka on Pyhän Hengen temppeli, sinne saattaa tulla sellaisia tuholaisia, että ne tekevät tuhoansa, ne tekevät jotain sellaista pesää sinne, ja saattaa olla, että joskus syntikin tulee meidän elämämme tuollaisen tuholaisen kanssa, tuholaisen niin kuin kautta, ja sitä kautta se tekee sellaisia pesiä meidän elämäämme. Ja jos me emme valvo tilamme, niin tämä voi tapahtua niin salakavalasti, että me emme edes huomaa sitä, ennen kuin vasta kevät aurinko paistaa ja sulattaa sieltä vähän lunta pois, niin sitten vasta kun Jumalan aurinko pääsee paistamaan sinne sisimpäämme, niin me näemme sen tuhon vasta, mikä on tapahtunut jo pitkän ajan kuluttua. Kun pääsiäinen oli, ennen pääsiäistä oli Israelin kansan tehtävä sellainen tietty työ, jotta pääsiäistä voitiin viettää. Ja tänäkin päivänä, kun me olemme uskovia, me olemme Kristuksen omia, me olemme Jeesuksen verellä puhdistettuja kaikesta, niin meidän tulee muistaa, että me voisimme joka päivä osallistua tähän pääsiäisuhriin, pääsiäisateriaan ikään kuin joka päivä, niin meidän tulee muistaa, että mitä Israelin kansankin täytyy tehdä ennen kuin he voivat viettää pääsiäistä. Siellä oli tapana ja säädöksenä, että kaikki se hapan, kaikki mikä oli hapatetta, se täytyi siivota pois. Se täytyi puhdistaa joka ikistä talon komerosta, talon nurkista, kaikkialta. Ja se oli valtava työ, kun tämä perhe alkoi tekemään sitä siivousta. Samalla tavalla, veljet ja sisaret, meidän täytyy myöskin valvoa tilamme, että meidän talomme nurkkiin ei tule mitään hapatetta, vaan että se olisi puhdas, jotta meidän pääsiäisuhrimme, uhrikaritsamme, veden voima saisi puhdistaa ja saisi tehdä työtänsä jatkuvasti meidän elämässämme. Täällä oli kova käsky Israelin kansalle, että jos löytyi tätä hapatetta, jos joku söi sitä hapanta ruokaa, hapanta leipää siinä 7 päivän aikana, niin se täytyi laittaa pois tästä koko kansasta, eli heidän täytyy tuhota. Eli jokainen, olipa hän sitten muukalainen tai maassa syntynyt, niin se täytyi hävittää Israelin kansasta. Se on suuri, ajatellaan tällainen uhkakuva ollut, jos ajatellaan, että kansan ihminen, joka oli Jumalan kansaa, jos hän söi hapanta leipää, tai jos hän teki tai käytti sitä hapatetta, niin että sen tuomi oli niin ankara, että Jumala käski tuhota tämän ihmisen. Ajattelepa. Siinä ei ollut kovin suuresta, voisi sanoa, niin kuin armosta kysymys. Se oli aika ankara se tuomio, että tämmöisestä, jos me elettäisiin sellaista aikaa tänä päivänä Uudessa Liitossa, niin mitenkä meidän kävisi? Kyllä se olisikin aika suuri into putsata niitä kulmia, eikö vaan, tuolta talosta, että ei se mikään ihme, että
siellä käytettiin todellakin kaikki voimavarat ja se oli suuri haaste ja se oli suuri pelko, että koko perhekunta laitettiin etsimään sitä hapatetta ja löytämään. Siis oli valot käytössä, siihen aikaan ei ollut niitä taskulamppuja, mutta siellä oli valot, oli kynttilät ja semmoiset soihdut oli käytössä siellä, että jokainen nurkka käytiin moneen kertaan lävitse. Ajattelepa, jos me ymmärtäisimme tänä päivänä, miten synti, joka on tämä hapate, on sen esikuva, tämän synnin ja vertauskuva. Että jos Jumala, niin kuin me ymmärrettäisiin Jumalan silmien kautta niin kuin katsoo näitä asioita, kuinka Jumala katsoo syntiä. Kuinka hän katsoo sitä ankarasti, koska Jumala vihaa syntiä. Mehän tiedetään, että Jumala vihaa syntiä. Ja jos Jumala toimisi samalla tavalla, rakkaat veljet ja sisaret, tänä päivänä tämän syntikysymyksen kanssa meidän osaltamme, niin voi että missä me olisimme. Minkälainen olisi meidän tilanteemme tänä päivänä. Mutta tuohon aikaan heillä oli pelko. He tiesivät, kuka on Israelin pyhä. He tiesivät, kuka on Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumala. Ja he tiesivät, mikä oli laki. He tiesivät, että heillä on peljättävä Jumala ja että silloin, kun oli happamattoman leivän juhla 7 päivää ja se pääsiäisellä alkoi, että jos silloin hapanta löytyi tai jos joku söi hapanta, niin oli kuoleman tuomio. Kyllä, jos ajatellaan tänä päivänä, että tännekin Kankaalle, kun tultiin nyt, niin jos nyt tänään olisi pääsiäisilta, ja se nyt meni jo viikko takaperin, halleluja, mutta jos täällä, kuulkaa, tänä iltana syötäisi jotain, pitäisi olla happamatonta, ja kuule, tässä täytyisi tarkistus tehdä tässä kämpässä, että ettei vaan myöskään mitään hapanta löytyisi nurkista, että se on tänä iltana, pojat, nirri pois joka ikiseltä, jos se näin käy. Niin olisi meillä innokkaita talkoolaisia täällä, eikö vaan? Olisi innokkaita talkoolaisia siivoamaan ja kuule tonkimaan kuule jokainen nurkka tässä talossa, eikö vaan? Amen. Joo. Jos meillä olisi samanlainen aika kuin oli silloin Israelin kansalla. Ja tämä ei ole, tämä vähän nyt huvittaa tänä päivänä, mutta ei paljon naurattaisi. Ja Jumala oli silloin tämmöinen ja minä en tiedä muuta kuin sen, että täällä sanotaan Jumalasta, että Jumala on muuttumaton. Amen. Eikö vaan? Amen. Että ei mä voi sanoa sillä lailla, että Jumala oli silloin sellainen. Eikö vaan? Että Jumala on tänäkin päivänä samanlainen. Amen. Niin. Eli Jumala suhtautui, rakas veli ja sisar, syntiin yhtä ankarasti tänäkin päivänä. Amen. Mutta meidän tuomiomme odottaa vasta tulevaisuudessa. Koska me elämme armotalouskauden aikaa, niin meidän tuomiomme odottaa silloin, kun me olemme Jeesuksen tuomioistuimen edessä. Amen. Eikö vaan? Mutta siinäkin on suurempi armo vielä. Jos me tahallisesti teemme syntiä ja te pilkkaamme tätä Jeesuksen sovitustyötä, niin meitä odottaa se tuomio siellä. Mutta jos me tahattomasti teemme syntiä ja vahingossa teemme syntiä, niin kuin me lankeamme tässä, niin Jeesuksen veri on vuodatettu meitä varten. Sitä varten, että hänen verensä maksoi kaiken meidän syntimme. Tänäkin päivänä se riittää. Halleluja. Mutta haluan tässä niin kuin tuoda sen ilmi, että me ymmärtäisimme, että kuinka täytyy tosissansa etsiä sitä hapatetta meidänkin elämässämme. Eikä alkaa niin kuin ollenkaan tuudittautumaan mihinkään sellaiseen väärään armoon tai sellaiseen hälläväliä elämään, että me voidaan nyt tässä vaan mennä niin, miten vaan ikinä lystää ja ei sillä niin väliä, jos meillä vähän on sellaisia piilosyntejä tai jotain sellaista siellä komeron peitossa. Jos meillä on, rakkaat ystävät, tässä Pyhän Hengen temppelissä siellä niissä komeroissa hapatetta, jos siellä pidetään sitä hapatetta, niin se tulee jonain päivänä ilmi. Amen. Se tulee jonain päivänä ilmi. Jumala tulee tuomitsemaan sen synnin. Ja tavalla ja toisella me joudutaan siitä vastuuseen. Ja hyvä olisi, että meitä tuomitaan tässä ajassa. Amen. Että se olisi kaikki tullut valkeuteen ennen kuin sitten on myöhäistä. Halleluja. Tämä on se, mitä tuolla Paavalikin kirjoittaa Korinton seurakunnalle. Siellä ensimmäisessä Korinton kirjeessä ja siellä hän puhuu 5. luvussa. Paavali oli aika ankara välillä näille seurakunnille, mitä hän oli perustanut ja vaikka hän ei ollut kaikkia näitä perustanutkaan, niin hän oli muutenkin aika ankara näissä kirjeissään. Niin täällä sanottiin 5. luvussa, siellä 6. ja 7. jakeessa tai 6., 7. ja 8. jae. Siellä sanottiin näin, että
Ensimmäinen korintolaiskirja 5. luku 6, 7 ja 8. Ei ole hyvä, että kerskaatte. Ettekö tiedä, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan? Peratkaa pois vanha hapatus, että teistä tulisi uusi taikina, niin kuin te olettekin happamattomat, sillä onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Amen. Halleluja. Tässä Paavali, kun kirjoittaa Korinton seurakunnalle, niin mainitsee tämän hapatuksen, että se on pienikin hapatus, vähäinen hapatus hapattaa koko taikina. Että jos me alamme siellä niin kuin sillä hellimään sitä hapatetta, sitä syntiä, jotain sellaista ikävää tottumusta meidän elämässämme, niin se alkaa kasvamaan siellä, se alkaa tekemään niitä pesiä meidän elämässämme ja se alkaa vaikuttamaan meidän elämässä sillä tavalla, että se vie meitä pikkuhiljalleen. Se vain ottaa meistä otteensa, niin kuin tuokin tuo ruoho, joka oli kasvanut siellä, niin ei siitä päälle päin tiennyt yhtään mitään, mitä siellä alla tapahtuu, kun siellä vain meni se myyrä siellä ja teki niitä onkaloita ja ihan rauhassa se sai siellä tehdä sitä tuhoansa. Se on monta kertaa meidän elämässä samanlaista, että joku synti, pieni syntitottumus, jota me ehkä vaikka hellimmekin, jos se saattaa olla joku sellainen, että me olemme tullut valvomattomaan tilaan. Me emme niin kuin huolehdi siitä meidän jokapäiväisestä Jumalan suhteesta. Me emme huolehdi siitä, että meillä olisi joka päivä asiat kunnossa yläkerran kanssa. Että me aamulla, kun me aloitamme päivämme, me rukoilisimme, jättäisimme sen päivän Herran käteen ja siunaisimme itsemme ja koko perheemme ja kaikki meidän ystävämme ja työkaverimme ja ketä ikinä meidän päivässä tulee vastaan, niin joka päivä. Ja sitten me viettäisimme sen päivän edeltä valmistetuissa askeleissa ja kun ilta tulee, me kiittäisimme siitä päivästä, antaisimme kunniaa, koska me emme tiedä, ystävät, että mikä näistä päivistä on meidän viimeinen. Me emme tiedä tänäkään päivänä, vaikka tämä päivä on meidän viimeinen. Vaikka kaikkien osat, se on Jumalan kuule kädessä tämä kaikki. Niin tänäänkin, ystävät, on pysäyttävää se, että uutisia on kiirinyt eilisestä päivästä lähtien jo, kuinka Jumalan suuri pasuuna soturi on otettu pois. Keskiviikkona iltapäivällä Amerikan Texasissa, siellä missä se oli vai mikä se paikka nyt oli, mutta kuitenkin David Wilkerson otettiin kotiin. Hän oli auto-onnettomuudessa keskiviikko iltapäivänä vaimonsa kanssa ja Herran soturi lähti ajasta ikuisuuteen isän luokse kotiin, joka oli hänelle valmistettu. Hän oli 79-vuotias, oli pitkän iän elänyt ja kaikki tietää, että kuinka ansiokkaasti Herran palvelu toiminut, mutta varmasti monet meistä sittenkin tänä päivänä on järkyttyneitä tavalla tai toisella. Olisi odottanut, että vielä Wilkersonin Davidia saadaan kuulla ja nähdä ja kuulla, kuinka Jumalan pasuna puhuu, mutta yhtäkkiä tuli vain hetki. Tiellä, keskellä tietä, yhtäkkiä auto vain törmäsi toiseen autoon ja David lähti pois. Ei me tiedetä, koska meidän aikamme tulee. Siksi meidän olisi tärkeää, että muistaa joka päivä elää, niin kuin se olisi viimeinen päivä. Amen. Että meillä olisi aina se suhde valvottuna ennen kaikkea Jumalan kanssa. Ettei mitään sellaista kasvillisuutta pääsisi kasvamaan sinne, että me emme valvoisi. Ja meidän sama on rakkaimpamme kanssa, ystäviemme kanssa, kaikkien läheistemme kanssa. Ja tiedätkö, mikä on kaikista tärkeä vielä? Vihamiesten kanssa. Ja se on vaikea asia. Me on helpompi pitää suhteet Jumalaan ja rakkaampimme kunnossa kuin vihamiehiin. Amen. Me emme voi monta kertaa vihamiehiämme muuttaa millään lailla, mutta omalta osaltamme voimme tehdä sen, että me voimme heitä siunata, rukoilla heidän puolesta, eikä antaa katkeruuden tulla omaan sydämeemme. Eikä antaa sen vaikuttaa, mitä vihamiehet tekee. Koska tänä päivänä yksikään uskoa veli eikä sisar pääse siitä eroon, etteikö meillä olisi vihamiehiä. Amen. Se on aivan varma asia, että vastustajia tulee olemaan joka ikisellä tavalla tai toisella tässä uskovaelluksessa, koska Jumalan sana lupaa sen. Joka jumalisesti tahtoo vaeltaa Jeesuksessa Kristuksessa joutuu vainottavaksi, hän sanoo sanassa. Jos me tahdomme elää jumalisesti ja vaeltaa, niin me joudumme vainottavaksi, niin meillä aina tulee olemaan vihamiehiä. Mutta se ei saa vaikuttaa meidän vaellukseemme. Koska Jeesus antoi meille, rakkaat veljet ja sisaret, esimerkin siitä,
Jeesuksella, jos kenellä oli vihamiehiä, mutta hän oli synnitön ja hän oli syytön kaikkeen. Ja koskaan hän ei sanonut, että minä kostan. Hän ei koskaan sanonut samalla tavalla kuin hänelle sanot, eikä hän tehnyt samalla tavalla. Vaan Jeesus aina otti heidänkin syynsä, heidänkin syntinsä päällensä. Ja hän sanoi ristillä roikkuessa, isä anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Mutta tämä, että me valvoisimme tilamme, niin tässäkin tämä hapate oli tullut tänne seurakuntaan, Korinton seurakuntaan. Se oli tehnyt sellaisen työn, että siellä oli haureus mennyt niin pitkälle, että eräskin piti isänsä vaimoa. Se oli niin valtava tuo synti, että ne eivät enää nähneet sitä, mitä tämä oikein on. Että siellä isä vaimoa eräskin piti, ja ne kerskasivat siitä asiasta. Kun me annamme pirulle pikku sormen, niin se vie koko käden, niin kuin eräs laulu on aikoinaan sanonut. Se on aivan varma asia, että jos me annamme kiusauksia viedä meitä, niin me lankeamme ja me lankeamme ja me lankeamme ja me yhtäkkiä huomaamme, että me emme enää välitä. Me emme enää välitä siitä, koska se kiusaus on niin suuri ja me tulemme ja luovutamme sen taistelun. Mutta Jumalan sana sanoo sinulle ystävä niin kuin minullekin tänä päivänä, että älköön kukaan kiusauksessa ollessansa sanoko, että Jumala häntä kiusaa, sillä Jumala ei ole pahan kiusattavissa. Ja sanotaan Jaakobin kirjeessä siellä, ja hän sanoo, että sillä jokaista kiusaa hänen oma himonsa, joka houkuttelee ja vetää. Ja kun siellä sitten menee tämä himo vähän ylitte, niin se tulee synniksi ja lopulta synti tuottaa kuoleman. Meillä on näitä kiusauksia elämässä, mutta se johtuu paljolti siitä, että me emme ole valvoneet tilaamme. Ja kun mä pääsiäisestä tässä nyt puhuin, niin me tiedämme, että kun Jeesus oli valmistautunut pääsiäistä viettämään, hän halusi viettää pääsiäisaterian, jota kutsutaan nykyään ehtoolliseksi. Hän halusi viettää pääsiäisaterian lähimmäisten rakkaimpaansa luona, siellä opetuslasten kanssa. Ja se, mitä hän uhrasi siellä, hän teki sen rakkaudesta näihin opetuslapsiinsa. Siellä hän meni ja pesi näiden opetuslasten jalat. Hän kuivasi ne pyyhkeellä ja osoitti sillä tavalla palvelijan sydäntä loppuun asti, vaikka tiesi, että yksi näistä veljistä, yksi näistä opetuslapsista oli pettävä hänet, oli Juudas Iskariot. Hän hänenkin jalkansa pesi puhtaaksi. Ajattele, mitä rakkautta se on. Hän tiesi, että tämän miehen kautta hänen henkensä lähtee tästä ajasta. Hänen henkensä hän antaa sen, kukaan ei voi sitä ottaa, niin Jeesus sanoi. Mutta kuitenkin, että Juudas oli siellä aterialla yhtä aikaa muiden kanssa. Voimmeko me tänä päivänä aterioida kaikkien niiden Juudaksien kanssa samalla aterialla, mennä ja palvella heitä, nöyrtyä ja niellä oma ylpeytemme ja välittää sitä Kristuksen rakkautta, että me pyyhimme heidän jalkansa, pesemme heidän jalkansa. Voimmeko me tehdä sen saman? Vai onko se hapate tullut meidän sydämeemme? Onko meidän tilamme valvomaton? Ja me vain ajattelemme pahoja näitä ihmisiä kohtaan, jotka ovat meille pahoja. Ja me teemme jotain sellaista, mikä ei kestä päivän valoa, kun Kristuksen valo haluaa valkaista meidän sydämemme. Se on hyvä kysymys itse kullekin meille, miten me vaellamme tässä vaelluksessa ja elämme tässä ajassa. Jokainen synti täytyy perata pois, jokainen hapate täytyy perata pois. Se on vanha hapatus, koska me elämme, meidän tulisi elää tämän uuden pääsiäislampaamme verenpuhdistuksen kautta joka päivä Kristuksen kunniaksi. Mutta kun Jeesus lähti sieltä aterialta, hän meni Getsemaneen. Ja me tiedämme, että siellä Getsemanen puutarhassa, siellä hän tuskaili ja hikoili verta. Ja me tiedämme, että hänen oli suru ja tuska sydämessä siitä, mitä oli tuleva eteen. Hän siellä pyysi isältä, että jos mahdollista on, niin ota tämä malja pois, minun sitä juomatta. Ja siinä yhteydessä, kun hän tuli takaisin, hän huomasi, että opetuslapset olivat nukahtaneet. Ja hän sanoi, että valvokaa. Valvokaa, ettette joutuisi kiusaukseen. Ja siinä me näemme, että niin kuin Jeesus sanoi, että henki on altis, mutta liha on heikko. Että
Meillä on alttiutta hengen mukaan, mutta lihamme on niin heikko. Ja jotta me emme vaipuisi kiusauksiin, enkä me lankeaisi niihin kiusauksiin, niin meidän tulee valvoa. Ja tänä aikana, jos milloinka, on erityisen tärkeää, ystävä, valvoa. Valvoa, että me pysyisimme hereillä. Valvoa, että me välttyisimme kiusauksista. Tänä aikana on niin pimeä aika. Ja monet uskovat, monet lankeavat tänä päivänä jopa pois uskosta. Mä tässä ylistyksen aikana mä ylistin tässä Herraa ja näin tuota ja koin sellaista valtavaa surua. Ja mä sanon sen nyt tässä vaiheessa, että mä näin sinulle ystävä, joka olet täällä, niin mä näin sinulle voittopalkinnon. Sinä olet ollut hyvin sellaisessa vaiheessa jo pidemmän aikaa, että sä oot tahtonut luovuttaa. Sinulle on voittopalkinto varattuna isän luona. Älä anna periksi. Sun elämäsi on tuntunut kuin se olisi valumassa hukkaan ja sä oot todella aikonut jopa luopua uskosta ja sä oot harkinut jopa lopettaa päiväsi. Tämä jollekin sana tänään, että Herra haluaa sinulle sanoa, että älä luovuta, vaikka sinun voimasi ovat aivan ehtyneet ja loppuneet, että sinä et jaksa. Mutta Jeesus on kulkenut sen tien. Jeesus on kulkenut sinun edeltä tämän tien. Älä luovuta, Herra antaa sinulle voiman. Sinä saat jatkaa. Se on suru tänä päivänä ja murhe, että niin moni uskova, vakaasti tietä vaeltava, kymmeniäkin vuosia tiellä vaeltanut, joutuu niin suurin taisteluihin ja tuskaan elämässä, että jopa harkitsee ja miettii, että onko elämällä enää mitään tarkoitusta. Elämän päättäminen ei ole ystävä koskaan ratkaisu, ei mihinkään tilanteeseen. Ei mihinkään hetkeen. Ja tänä päivänä, jos koska, on paljon yksinäisiä ihmisiä, jotka maailma on hylännyt, jotka myös ystävät ovat hylänneet. Ja saattaa olla, että joskus myös Jumalan palvelijoille tai niille, jotka palvelevat sitten millä tavalla tahansa, niin kuin me kaikki olemme, voi käydä niin, että se kutsu ja se näky voi käydä niin raskaaksi elämässä. Että voi ajatella jopa, että se koskaan ei tapahdukaan, mitä Herra on puhunut ja on jaksanut vuosia ja kenties vuosikymmeniäkin jatkaa sitä uskollista sitä tehtäväänsä, mutta on tullut tiensä päähän ja voimansa ovat loppuneet. Siinä tilanteessa, kun on näin mennyt tyhjäksi elämä, niin silloinkin on toivoa jäljellä. Se on tärkeää muistaa, että niin sun jyvän piti pudota maahan ja kuolla Jeesuksenkin kohdalla, että se tuottaisi paljon hedelmää. Niin hän puhui opetuslapsilleen ennen kuolemaansa. Ja se on ystävä tänäkin päivänä meille, että nisun jyvän pitää meidän elämämme osalla kuolla kaikilla osa-alueilla maahan ja pudota ja maahan ja kuolla, että se voisi tuottaa paljon hedelmää. Tänään Herra haluaa rohkaista meitä näillä sanoilla, mä uskon näin ja se on mielenkiintoista nähdä, että Jumalan sana on niin voimallinen tänäkin päivänä kaikissa asioissa ja se on niin totta, että me saamme täältä ammentaa sitä voimaa jokaiseen päivään, jokaiseen hetkeen. Kun 1000 vuotta ennemmin jo osasi Jumalan sanasta tai Jumalan henki tiesi ja Jumalan henki ilmoitti sen sanana myöskin kuningas Daavidille, mitä tulee käymään. Kun Daavidin suvusta tulee tuo juuri Vesa, niin mitä Messialle tulee tapahtumaan, niin se oli 1000 vuotta ennemmin jo ilmoitettu, minkälaisia kärsimyksiä ja minkälaista pilkkaa hän tuli kärsimään. Se on mielenkiintoista ajatella, että siis Jumala voi ilmoittaa jo 1000 vuotta etukäteen sanatarkasti kaikki asiat ja paljon ennemminkin. Niin kuinka suuri meidän Jumalamme on näissä asioissa. Jos psalmista 22 luetaan näitä muutamia jakeita tähän yhteyteen, kuinka
Jumala sanassansa ilmaisi jo tämän noin 1000 vuotta aikaisemmin. Siellä sanotaan psalmissa 22 nämä kuuluisat sanat, Eeli, Eeli, lama sabaktani, toisessa jakeessa, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Sen, minkä Jeesus huusi ristillä ollessansa, Eeli, Eeli, lama sabaktani, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Miksi olet kaukana, et auta minua, et kuule valitukseni, sanojani? Jumalani, minä huudan päivällä, mutta sinä et vastaa, ja yöllä enkä voi vaieta. Sellainen oli psalmin kirjoittajan sydän, kun hän tunsi, mitä pyhä henki murehti hänen sydämessänsä. Ja siellä 7. ja 8. jakeessa sanotaan, mutta minä olen mato enkä ihminen, ihmisten pilkka ja kansan hylky. Kaikki, jotka minut näkevät, pilkkaavat minua, levittelevät suutansa, nyökyttävät ilkkuen päätään. Näin Jeesuskin koki elämänsä, kun hän oli siellä ihmisten halveksuttavana. Siellä sanotaan 12 jakeessa eteenpäin, älä ole minusta kaukana, sillä ahdistus on läsnä, eikä auttajaa ole. Minua saartavat väkevät sonnit, Baasanin härät piirittävät minut, avaavat kitansa minua vastaan, niin kuin raatelevat, kiljuvat leijonat, niin kuin vesi minä olen maahan vuodatettu, kaikki minun luuni ovat irti toisistansa, minun sydämeni on niin kuin vaha, se on sulanut minun rinnassani. Minun voimani on kuivettunut kuin saviastian siru, ja kieleni tarttuu suuni lakeen, ja sinä lasket minut alas kuoleman tomuun. Sillä koirat minua piirittävät, pahain parvi saartaa minut, minun käteni ja jalkani niin kuin jalopeurat. Minä voin lukea kaikki luuni, he katselevat minua ilkkuen, he jakavat keskenänsä minun vaatteeni ja heittävät minun puvustani arpaa. Mutta sinä, Herra, älä ole kaukana, sinä minun väkevyyteni, riennä avukseni, vapahda minun sieluni miekasta, minun ainokaiseni koirain kynsistä, pelasta minut jalopeuran kidasta, villihärkäin sarvista, vastaa minulle. Ajattele, kuinka Jumalan sana on ilmoittanut nämä kaikki asiat etukäteen, kuinka Jeesus ristillä roikkuessansa sai tuntea, kuinka hän oli kuin vesi, niin kuin maahan vuodatettu vesi, ja kuinka hänen kaikki luunsa olivat irti toisistansa. Sydämeni on kuin vaha, ja se on sulanut minun rinnassani. Ja hänen kielensä tarttui suun lakeen, ja kaikki nämä muut asiat täällä, ne oli ilmoitettu 1000 vuotta aikaisemmin. Aivan niin kuin Herran henki puhui tämän Daavidin suulla, ne tulivat julki ja ne kirjattiin tänne Jumalan sanaan. Tänäkin päivänä, ystävä, ne asiat, mitä sinä luet täältä Jumalan sanasta, Jumala on tiennyt sinunkin tuskasi ja murheesi ja hätäsi jo paljon ennen kuin sinä tulit tähän maailmaan. Hän on tiennyt jo kaiken ja siksi sinä löydät lohdutusta vain täältä Jumalan sanasta sinun elämän tilanteisiin. Siksi on tärkeää, että joka päivä valvot tilasi ja luet Jumalan sanaa. Joka päivä rukoilet, huokailet edes, jos et muuta jaksa. Ja Jumala kuulee. Jumala kuulee ja hän näkee, ja hän ei ole koskaan sinua hylkäävä eikä jättävä. Hän on aina oleva sinun rinnallasi ja hän on aina nostava ja kantava sinua, vaikka olosuhteet näyttäisivät kuinka pahoilta. Se on meillä ihana lohdutus tänäkin iltana, että Jeesus on kulkenut tämän tien meidän edestämme. Tänäänkin Herra valitsi nämä ystävät tänne, että hän saisi meille jokaiselle puhua jotain. Herra valitsi sinut, ystävä, tänne sen takia, että hän haluaa lohduttaa sinua, hän haluaa rohkaista sinua, hän haluaa vahvistaa sinua, että sinäkin voisit lähteä taas matkaa jatkamaan tänä päivänä. Niin monta kertaa me haluaisimme ehkä sellaista valtavaa, voimallista kokemusta elämässämme ja sellaista, että me saisimme kokea jonkun Jumalan voiman ja virran kulkevan meidän päästä varpaisin asti. Mutta Jumala voi joskus näyttää oman voimansa ja olemuksensa aivan toisella tavalla. Hän voi puhua meidän sydämiimme. Hän voi puhua meidän sydämiimme, murtaa niitä lukkoja ja murtaa niitä sellaisia vääriä asenteita ja jotain sellaisia pinnallisia muodostelmia, mitä on tullut meidän elämäämme.
Koska kuitenkin, rakkaat ystävät, tärkeintä on se, että me olemme juurtuneita Kristukseen, että me olemme kasvaneet Kristukseen, että me olemme jalkamme asettaneet sille Kristuskalliolle. Ja Jumalan sana on ainoa se voima, joka tulee pitämään meidät pystyssä. Jumalan sana on se ainoa ase kaikkia pimeyden valtaa ja kiusauksia vastaan. Ja kun me etsimme tänäkin päivänä tätä hapatetta elämässämme, kun me etsimme tänäkin päivänä hapatetta ja syntiä elämässämme, niin annetaan Jumalan sanan olla tuo väline. Niin kuin sanotaan psalmi 119, 105, sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun tielläni. Niin annetaan tämän Jumalan sanan olla tuo valaiseva valo, tuo lamppu, joka tutkii meidän talomme nurkat, huoneidemme seinämät, kaikki komerokkin, hyllyt ja muut, että sieltä löytyisi se hapate, mitä kenties me olemme itsekin kätkeneet itseltämme, jota me emme ole edes nähneet, mikä on siellä sellaista miellyttävää, totuttua asiaa, jota me hellimme elämässämme. Saattaa olla, että me emme ole itsekään tunnustaneet sitä hapatteeksi, synniksi elämässämme. Mutta annetaan Jumalan sanan tutkia meidän sydämemme huoneet. Annetaan Jumalan sanan, kun me luemme, rukoilen sitä, puhua meidän sydämillemme. Ja jos se sattuu, jos se kirpaisee, niin annetaan se pois Jumalan käsiin ja pyydetään, että Jeesus puhdistaa meidät. Koska siellä sanotaan myös psalmissa 139, 23 ja 24 nämä tutut sanat. Tutki minua Jumala ja tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni. Ja katso, jos minun tieni on vaivaan vievä, niin johdata minut iankaikkiselle tielle. Amen. Näin meidän tulee antaa Jumalan tutkia meidän sydämen. Se oli psalmi 139 ja 23-24 jakeet. Koska me emme näe omaa sydäntämme. Me emme pysty näkemään omaa sydäntämme. Annetaan Jumalan nähdä, mitä hän haluaa antaa meidän katsoa. Tutki Jumala minun sydäntäni, tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni ja katso, jos minun tieni on vaivaan vievä, niin johdata minut iankaikkiselle tielle. Me olemme, rakkaat ystävät, turvallisissa käsissä, kun me olemme Jumalan käsissä, mutta silti meidän tulee muistaa, että meillä on vihollinen. Meillä on suuri vihollinen täällä itsessämme. Se on se meidän lihaisa, syntinen minämme. Ja se on suurempi vihollinen kuin se, mikä jalopeurana tuolla kirju ympärillä. Sekin on suuri vihollinen, mutta monesti suurin vihollinen on täällä minä itse. Amen. Ja me emme voi muuta kuin Jumalan sanalla taltuttaa, Jumalan pyhän hengen voimalla taltuttaa sen lihamme himo ja kaikki ne kiusaukset, mitä on elämässämme. Tämä on se hassu tarina tänään, mitä minä halusin sinulle peltomyyristä ja muista puhua. Antakoon tämä Jumalan sana tavalla tai toisella valaista sinun ja minun sydäntäni lisää, että me saisimme olla niitä israelilaisia pyhiä, jotka puhdistamme pääsiäisen viettoa varten joka päivä meidän oman huoneemme, niin että meidän ei tarvitsisi osoittaa toisia heidän synneistänsä ja sanoa, että puhdista sinä kuule tuo tuosta tuo pois. Se on niin iso roska, että minäkin jopa sen näe. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Aamen. Morsian valvo nyt vaan, puhdisto tomusta vaan. Jeesus on saavutan luokseen sun noutava, ollo siis valmiina. Jeesus on saavutan luokseen sun noutava, ollo siis valmiina. Thank you.
pyhä kansa on.